No niin, siis muveksi tässä taas terve ja tervetuloa tämän videon pariin. Tämä video on osakseen toteutettu yhteistyössä Junttilan tilan kanssa. Tästä lisää sitten videon loppupuolella. Kuten näette, niin M120E:llä ollaan ja tällä hetkellä tyhjäsin nuo likakaivot tuosta meiltä ja niitä ei ole viime syksynäkään tyhjätty. Dietekärrys olisi sitten, tai imupainevaunu se olisi, tuo silmä nyt, sinne suolahikiä menöä, niin no joo, mutta käydään nämä tavarat ajamassa tuohon pellolle. Iskä siellä nyykkärillä lautasmuokkaa ja mä menen sitten lautasmuokkaamaan kanssa. Toi on aika täynnä tuo lieteslaari tuossa myös, mutta se on lähinnä vettä ja naapurit, tai siis vahvasti vettä, naapurit ottaa siitä tavaraa, että saa noita karsinnan alustoja tyhjättyä. Niin, ei siinä mitään. Tosiaan toi TM165, niin sehän on siis ostettu. Mä oon ollut tosiaan väärs uskos. Mä oon luullut tosiaan, että se ei olisi vielä meidän. Ja sillä lailla saikohan iskä se jo säätöihin tuo. En tiedä millä kierroksilla ja mitä vauhtia tätä ajetahan, mutta en oo tosiaan kyllä. Mäkään en oo tyhjännyt näitä lietettä, tai en oo kyllä ajanut tosiaan lietettä pitkään aikaa, että täällä ollaan kahdella sinisellä työstämässä. Taitaanko sinne kertymähän sitten painetta ensin. Iskä tätä varmaan ajaa vähän niinku edestakaa siihen. Osaa arvioidakaan kuinka kauas täältä lentää tavaraa, mutta tuolta tommonen vaihe vaikka päälle ja laitetaan sinne ensin pörräämähän. Onko 1500 kierrosta ja olisiko pitänyt antaa kerryttää enemmän painetta, en tiedä. No, nyt sieltä ainakin tuloa tavaraa. En tiedä miten vahva tää on. Siis tosiaan esimerkiksi meikäläisen kusta ja paska, että aika harva ajaa varmaan omilla YouTube-videoilla omaa tavaraansa pellolle, mutta häpeilemättäni ajan. Ja sehän on niinku heti tyhjä, että no siellä nyt paljon tosi. Siitä alkoi synkytys. Niin vähän sellaista jää tavaraa tuosta jarrutellaan. Saadaan sieltä loputkin. Joo, kiinni vaan ja tää tuokin laittaa. Tuo laittaa ensin tuo pumppu aukasta. Tässähän antaa olla sieltä perästä auki. Tulipa se videolle, mä halusin tuon Vireora. Paska haisoo ja palalaikka soi. Sinisillä raktoreilla täällä tosiaan. Ja ei siinä noukka nouse, vaikka ei oo. Siinähän on etunostolaitteekin tosiaan, että siihen saa vaikka sellaiseenkin etumurikan. Ja en tiedä, pitäisikö hommata semmonen adapteri, että siinä voisi pitää kauhaa. Niin kun äestää, niin siihen on nätty. Sillä voi kauhaa jopa käyttää vähän johonkin hyödyksikin. No joo, oltais samalla paikoilla kun lopetettiin, mutta oltiin sinisessä traktorissa, se on nyt hävinnyt. Ei tosiaan ajettu siinä niitä, että kun naapuri vissiin kymmenisen kuormaa siitä joka tapauksessa ottaa karsinoiden alustojen puhdistamisen.
pölypyörre, niin sitten se menee kuitenkin sillä semityhjäksi. Kyllä siitä varmaan joitain kuormia saisi, mutta antaa nyt olla saa ainakin naapuri siitä mahdollisimman puhdasta tavaraa, kuinka se pitäisi sanoa. Ihan kohta hypätään tuohon New Hollandin rattiin ja mä en ole tuolla ennemmin ajanut. Eiku onpas ihan pikkasen, vai ajoinkohan mä silloin, kun tuota koe ajettiin siellä Nevalla. Nevalla silloin, eikä ole iskäkään tuolla paljon ajanut, että iskäkin ajoi tuolla, vaan silloin lähinnä silloin testiajoa. Että se nykkäri, millä iskä on ajanut siellä Nevalla, niin se on ollut eri, se on ollut uudempi. Sitä, onko se nyt sitten, onko se joku T jotain 6 tai jotain T8, en mä muista, mutta joku T. Toihan on TM165 ja sille vedetään tuolta meidän naapurin yhteistä. Onko siinä muita? Joo, joka tapauksessa Uniaris XL:ää. Onko se 3-metrinen, niin se on just sopiva tuon traktorin ja noiden levikepyörien, että ei saa olla yhtään kapiampi kyllä tuo lautasmuokkari tai sitten tuota tässä kaventaa, että kun tossahan on niin kuin levikkeiden väliskin se niin kuin välivanne on se sana, mitä mä hain, niin välivanteekin on niin isot kautta leveet, kun pitää sanoa, ei ne isot ole, joo, ne on leveet, niin se on aika, toi traktori on kaiken kaikkiaan sen verran leviä, jotta hyvä, että menee. Tulo 3-metrinen Ares, että tuolla se meidän 2,6-metrinen Hevan Mega Dan kultivaattori, niin kun se on jo meidän levikkeillä ja näin kun meidän traktorilla vetää, niin se on jo niin kuin vähän niin kuin liian kapea, niin tuolla sitä ei kyllä kannattaisi. Tai sitten levikkeitä pois täältä. Noi levikkeet on ollut siinä kiinni ties kuinka kauan aikaa. Tämä traktori on ainakin oppinut työnteolle jo Nevalla, niin eiköhän se tietää ja muistaa, miten tätä leikkiä pelataan. Laitetaan taas kameraa päähän, mutta mulla on vaan tässä vähän evästä. 3D-äänet on, että jos kuulokkeella kuuntelette, niin saatte parhaan kokemuksen. Kuulostaa samalta kuin mitä meikällä omaan korvahan. Pitkä ajaa vissiin vaan 14 käsittääkseni, mitä mä juttelin puhelimessa. Täytyy vähän kysellähän, miten sitä ajetahan. Jääkö iskä kyyttihin tuossa? Sitten tuo ääni kuuluu. Ah, täällä on joku mutteri. Täällä kolisoo, täällä on joku mutteri kautta pultti kautta. Mä tiedän, mikä pitää kolinaa. Tuolla pyörii mukana. Mistähän se on? Joo. Mä tiedän, mikä pitää kolinaa. Että mitä se tuolla sääntä pitää tää raktori? Että ei kuulosta terveeltä, mutta onneksi oli vaan tuolla. Joo, ei tuonne koppiin tiedä mitään. Joo. Joo. Tuut sä opettamaan? Miten tätä ajetahan? Mikä täällä laittaa eväksi? Toivottavasti siellä ei muuta kuin tuo on nyt oikea syvyys, tätä niin, käyttää. Niin se on nostolaite. Tässä oli ne pikavaihteet. Siinä on pikavaihteet, tässä on käsikaasu. Joo, muita ei sillä ei tarvi. Kympillä mä oon tässä. Tässä ei ollut kallistustakaan, niin hydrauli. Vai joo, oliko hydrauli? Ei. No sitten sekin pysyy. Että. Mäkin sen äsken vasta huomasin. Mistä työntövarsi sitten on, jos se päästää? Mut ei, en mä tiedä, päästääkö se, ei, mutta mistä se sääditään? Ylipäätään siitä. No niin, mutta ei se ole ainakaan pölyn mukaan veny. Joo. Niin, sehän venyy tosiaan. Jos venyy. Hei. No tuo on aika jykevä työntövarsi, ettei joo, toimi. Joo, tämä on tämä Noman. Niin. Joo. Laitoinko se käsijarrua, Miina? Se on tossa. Käsijarru, joo. Se vinkuu heti, jos se... Se piippaa heti, jos se... Tuosta oli suunnanvaihto. Ja... Mitenkä tää... Ajonko mä tällä silloin koeajoskaan? Aika koitin vähän hakea.
sä ajoit ainakin ja mä olin kyydit. Mun mielestä mä en ehkä edes ajanut tällä silloin. Mut tosi jäi vähän pitkä. No tässä nyt saa ajaa sitten. Mä en mene edes takaisin. On kyllä ihan eri ajaa. Oon. On ja ei se kääntynyt ihan niinku. Tuota niin. Tää on vähän tällä... Tuolla tälleen... katsot tuon lokasuojas tuo... Joo. Tuo joo, niin tää lähempi. Tämä lähempi mennään suurin piirtein. Sinne rajaa pitkin. Niin, no uudas. Joo. Niin, se on aika... Katsotaan se. Aika hyvä se on siinä. Peruuta on vähän. Niin joo, vähän. Sillä vähän... Tuo kytkin... Mennään venyä tämä päistä. Tää saadaan siellä. Niin, saahan se joka tapauksessa. Niin se vaan niinku näpäytetään, sit se palaa tuohon keskelle. Joo. Vai? Aha, okei. Okay. Ja onko siinä, onko tässä mitään semmoista sitä... No tuo vissiin se herkkyyskö. Niin, joo, siinä on herkkyys. No mä en edes tiedä, mutta niin, se oli täällä täysillä, mutta mä panin sen tuohon. Enkä eikä se, että sä oot lähinnä vetänyt imuria siellä ja se on ollut se toinen nykkäri, niin. Et säkään tiedä sen. En mäkään tiedä siitä. Miten kameraan näkyy, no joo. Tässä on tuosta mennä pienemmälle ja tuossa suuremmalle. Joo, niin se on nyt niinku kymppi. Mä näen matkaa ja mulla on ollut sellainen 1700, niin no täällä mennään yli kierroksen pankkiin näin. Mä näkeen lämätiskissä. Sitten saa heti painaa yksi ja sitten toista. Nyt mä niinku menöön. Nyt mä en edes tiedä mikä tuo muuten on. Mikä? Onko se ajonopeus vai mikä tuo 13.1? Mä painan vähän lisää. Ei se ajonopeus kyllä on. Joo, ei se näköjään ole. Eikä GPS-säkään. Mikä se on? No, mä ajattelin, että mun mielestä sä oot ajanut. Mun mielestä sä oot aika hiljaa nopeusesta. Ei oikein paljon ujempaa. Mennään vaan tänne. Mennään tuon taksin. Varmaan jonkin verran. Mennään tuosta rajasta. Joo. Joo, en tiedä. Missä tästä näkee nopeuden? Ei tässä muitakaan näyttöjä edes ole. Pitääkö niitä naputella sieltä? Sä voit naputella sen ohjaan. No niin kuin tää ohjaus vetäis vähän tässä samalla välillä oikealla. Se voi katsoa, just kun se on jäykkänä tuo, niin se voi katsoa käännettä. Onko tuu? No siin, nyt on nopeus ainakin. No tätä vauhtia kun sä oot mennyt. Kymppiä sä oot mennyt. Allekin. No teet aika hiljaa oot kyllä. Mähän ajoin mun mielestä Valtrallakin, mä oon mennyt ainakin 16 aina. 16-18. Ei, se on aina 14 korkeaa. No mun videoltahan sen näkee. Mäkin saan tän kyllä vaan lehdellä, mutta aivan niin kuin mä oon sen kyllä ajanut ihan varsin näin keväällä syksyllä. Lämpö. Aha. No. Lämpö, jos tuosta painaa, niin näkyy. Mikä vuosimalli tämä oli? Tässä on puito noin päin. Töys. Oliko se 2003 vai mitä? Hyvin kiva samaa noita. Joo. Se on hyvin alhaalla se lämpötila. Tämä on tuo lataus. Akunlataus. Ei kai sitä kannata pitää, jos se kerran lataa kuitenkin. Tunnit, joo. 9000. Täältä on kierroksia. Vajaa 9500. Täällä on moottorin kierroksia, joo. Joo, no, mutta sen nyt näkee tuosta ylempää, niin se ei varmaan tarvi olla. Antaa kuulla nopeuden. Mutta hiljaahan sitä nyt vedetä. Viedähän mummoa kirkkoho. Vai miten se sanotaan? Se on aika hyvä katsoa siitä lokarin, kun siinä on tosiaan noin kaksi tuosteista. En tiedä kuinka hyvin ne näkyy videolle, kun kaikki näyttää vähän pienemmältä, jotenkin pitää vähän käy kauempana. Mutta joo, se on aika helppo siitä, se menee tuossa. Niin. Uras pohjassa. Automaattiohjaus saa tulla tästä. Aika hiljaa menee. Vaikka ajaa hiljempaa, niin on saman nopeudella, mitäs kommaa. Joo. Hyypän Topi. No, toi hetkone. Töytä hyyppäni. Itse sanoo Hyypän Topiksi. Sitä näkyy sitten tankki. Joo. Jännä ääni kuuluu tommonen. Joo. Onko sairaalakone? Onko tää öljypaine vai?
tiedä, mitä noitte pitää näyttää. Toiko on lämpötila? Onpa hassu kuva siinä. Siinä on vähän joulun. Okei. Kamera on ylempänä, niin en aina ole vähän silleen, että ei tiedä. Onko sä säätänyt näissä kohtaa mitään? Näissä kohtaa. En mä ole kyllä silloin mennyt tällä niin koko ajan. Mutta ei ole tarvinnut tehdä. Te sä oot sanoa, että on tänne suoraan. No puinin mukaan vaan mennyt vaan minkä. Niin on aina automaattinen. Eikö sä oot? Oliko se niin, että sä oot puinut tämmönen? Eikö mitenkäs? Mä aloitin. Ainakin. No, rysku tosiaan jäi, mutta niin ei mulla. Se on suoristunut nyt pelkeen enemmän, mutta sain ennen. Joo. Mulla helposti menee toisinpäin. Mutta käsi on automaatti. Automaatti käsi. Mutta tää on automaatti, jos olla kylvet. On varmaan joo. Mun mielestä mä tyylin kylvin kaikki viime vuonna. Tai videolle tällaisen nykkeri ensituntumakkiin. Vähän että miten. Tää on vähän sellainen niinku jykevä matami. Siinäkin kun se tuli mun mielestä vähän lykkää mustaa koko ajan. Tai silleen, onko se, polttaako se ihan. No niin, ja ne meidänkin omat tietysti, ja eihän tää mitään kevyttä hommaa olekaan, mutta tavallaan kai se on ihan ok. Vaan pienis määrin. Ei oo mikään pullinkikärry, niin. Täällä päin on tätä mätästä, niin tuossa on katso tuolla pieni suurin vihreäksi. Niin joo, tuossa tota, ei se videolla oikein näin. Näin no, varmaan sitten kun on lähempänä on niin ehkä. Niin. Tuolla on jo ollut kapia tuolla reunaan. Joo. Tämän saa ja uppeen. Joo, kiertää ensin. Tuossa vaan kiertää, niin se vaan loppuu sen. Tuolla on. Päässä saa vetää lopuksi yhden kerran. No sen saa varmaan sitten kun niin tämä kiertää saa. Koko pelata, vai mitä se tarkoittaa? Tuota päiste. Niin joo, päiste. Päiste voidaan ja ajoo melkein päähän aina. Ja kun saa ajaa sitten, kun saa tämän umpehen, niin saa vetää jonkun pään tuohon asti. Joo. Niin se on niin kuin valmis. Se on aika hienoksi se menee, että. Joo, aika hienoksi. Mutta tosiaan joo, hernen pohjalla, niin mitä tähän kylvetään? Ohra. Regiohra. Niin on, regiohra, mutta se on nyt sitten lajikkeeltänsä se toi Rödhette, joo. Ja sitten pitää panna joku keräjäkasvi juuri. Joo. Joo, se on se regiohra tosiaan. Semmonen Altian touhuja, regeneroituva ohra, heidän omaa konserttiansa tavallaan siihen. Onko se niinku hyvin vauhdista nostanut sitten painoa? No se ei, kun mä oon pysähtynyt. Ai, no. Mutta ei sen väliä. Etenkään näin, kun on päistettä tässä mitä ajaa. Tää niinku palauttaa aika paljon tää ohjaus tänne keskelle. Joo, vähän niinku auto. Niin. Autotyyli. Aika paljonkin. Outoa. Joo, se on oikein helppo. Oho, se menee päällekkäin. Ja menee kyllä heti, kun vähänkin katsoo taakse, niin joo, paremmin ennemmin se tästä menee päälle. Nopiaan se kuivaa, kun katsoo, niin edellinenhän on jo ihan taakse, kun katsoo, kun näin päin, niin tonne päin huomaa. Saa tuota saman tien, kun sinä saa bustrakseen. Sai sen estää. Ja, joo. Kesä teoreetetaan niin kuin kuivaa paljon. No ei todellakaan, kun kuivaa pian sitten liikaa, ettei muokkaannu.
Toki se nyt on aika hienoa ja muutenkin, että se on tosikin hienoa. Näin se vissiin meni ne ojan penkat. Näyttääkö se miltä? Oliko siinä mitään? Huomasitko sä? Kyllä se meni aika hyvin. Joo. Kyllä se varmaan on tasainen, ei kai siinä mitään. Joo, kyllä se äkehellä menee. Äkehellä jo. Äkehellä voi jo ajaa. Tuoppa laajas. Joo. Tuo ettei tarvitsisi jalalla pitää kaasua. No se on siinä. No mäkin ajattelin, että mun mielestä sä menet aika hiljaa. Mä en oo siis Androneillakin muuten katsottua sen, mutta kun se näytti vaan metriä sekunnissa, mä en ollut varma, kun mä oon niin vähän seurannut niitä, että mikä niistä on tuulen nopeus, mikä on dronen nopeus ja että nyt on niin sillä lailla tärkeitä, niin sillä lailla kuitenkaan. Kyllä menee niinku tasaista kuitenkin, että kyllähän vähän tietysti heiluu, mutta tuoskin niin ei mennyt samaa vauhtia siinä, vaikka siinä on aika musta pompatusta. Niin joo, joo. Ja sitä vaan hytis. Ei. Hytis silti tuota sillä lailla pompattu. Joo. Ja näin niitä laittaa ylähän, että mitä kaikkia hommia on touhannut. Joo. Mä vaan tuot kukin paneeliin tuolla pannukuivaentojen kanssa. Aivoin. Niin on tuo tien vieressä kanssa. Kyllä ne saa paljon kiinni. Joo. No, tällä hetkellä on jo sen verran kuivaa. Sitten katsoa millainen vuosi tulee. No ei niinku kuulosta, että tämä traktori tietää tuosta koneesta mitään. Tai ainakaan mä en huomaa, mutta toki ei ole tätä ajanut niinku ilman kaita. Hyvin kopelkolla touhattu. Eikö se ollut vähän jotenkin sillä lailla, että maa oli? Tässä varmaan ei ollut kautta tuo sinne taas alennettu. Joo, se on lastattu. Se taisi ollakin, että se maa oli jo vähän niin kuin jopa jäästä, sillä vähän kohomees, että se oli, että se ei helposti se kauhean mennyt sinne maahan. Tässä näkyy vähän. Joo, vähän on töissyydempää, mutta se nyt on taso. Olikos tästä kuinka on tai ledivaloja laitettu, minkälaiset valot?
valot tasolle. Ei tuo meni tässä. Joo. Ne on aika pienet. Menee pikkasen, mutta ne ledit niin ne on helposti hyvät kuitenkin. Tuo oli tossa tos ylähän. Ylähällä ei oo. Takana ei vissi niin. Kaikki olisi palannut. Niin, ja täällä on, niin, ja täällä on paljon tehty kesällä vaan nevalla hommia, niin valoja ei ole tarvinnut. Valo ei ole ollut ongelma. Eikä se nyt paljon meidänkään hommissa toki ole, että aika pitkälti se valosaan aikaan ne hommat koitetaan tehdä. Aina se on valosalla paremmin. Näkyy aina paremmin. Joutuu tekemään pimiellä, että jos on jotain päivähommia, niin päivätöitä tai pitää saada nopeaa pois alta työtettä. On muitakin hommia, mitä pitäisi tehdä. Meillä ei ole ainakin. Nyt on niin. Päiväkirja 9. päivä toukokuuta, nyt on aloitettu. Aloitettu sitten syystyöt meillä 2-3 vuotta. Jos jälkikäteen tätä joskus joku katteloo. Päästään sut täällä sitten. Kuinka nopea täällä päästään käsin taas. No, kuinka kauas. Tää vähän nostaa nokkaa. Joo, kyllä se sillä lailla. Kuitenkin. Mutta ei tarvi etupainoa. Ketjua siellä lisäpainolla. Tuun tässä samalla vähän katsomaan konetta. Tänä käsijarru, niin ei ainakaan karkaa. Ei karkaa ainakaan ojaha. Semmonen. Jaa, niin juuri. Missä se nappi on siinä? Ei sitä nyt tarvitse, varmaan tänään, mutta... Joo, siinä rapin tuolla puolella. Joku, onko se joku ylimäinen? Pieni nappi vaan. Joo. Onko kaiken siinä reunan päällä? Joo. Ja siitä näkeekin nuo valot. Aloittaa. Jatka vielä. Niin juu, sä koitit. No se onkin hyvä, kun ei oo tässä. Siinä on vilkkujen väliskin on valot. Joo, no sen päällä pitää ajaa liikenteessä. Sehän pyörii ulosotto. Laitaanko? Se suorastaan kuuluu pyöriä vai? Se on ominaisuus. Okei. Okay. Tai en mä tiedä muuta. Lakkaako just panoa tuon? No mä katon täältä, kun sieltä nyt ei edes näje. Joo, lakkas! Joo. Ainakin... Tai no... Aivan niinku olis lakannut, mut sitten se nyt se pyörii sit niinku... Kyllä se hidastuu. No joo, ei kai se. Ei kai tuo nyt mitään. No, kun ei siellä ei suo mitään, niin ei se... Siinä 540 kohdalla. Se on niinku nollassa. Joo, no ei ainakaan jähmety paikalle, jos ei käyttää tai niinku... Joo, no. Siinä on nyt normi tuppi. Niin joo, kun siinä on ollut... Vahva tuppihan on siellä kerran. Joo. Ollut nevalla, kun on ollut jyrsintä veretty. Joo. Joo. No ei kai siinä mä menen päästämään. Niin. Päästämään. Niin pakot on nyt. Eikö näytä niinku, tässä on vähän näkyy kolua. Niin juu. Ajaa
vasta vuonna. Joo. Joo. No nythän ei näytä olla suojakaista ollut. Niin, no se on se metri silti, mutta onko se vaan veden pinnasta? Mä en tiedä, miten se... Ei kun metri, kun 60 senttiä. Nehän nyt ne meinaakin tehdä se. Ottaa kai tuolta. Mikähän se 60 senttiä sitten oli? Mä en sitä vesilakia tiedä, mutta... No. Onhan tää aika helposti se 60 senttiä muutenkin tuloa. Eihän se 60 senttiä on aika pieni, se on... Tää on jo metri... Eiku... Korkeahan kohta on lykkää. Tääkkäpä ei korkeahan. Niin joo, joo. Tää on saa tänne. Joo. Joo. No, joo. Joo, joo, hei. Joo, tosiaan. Täällä on hätävideko päällä. Mistä se on mennyt päälle? Ei kun se piippaa nyt tuota käsijarrua. Joo, sitähän se sinne tai piippas ja piippas, mutta... Tässä on urakka nuppi. Aha, nyt ei tullut rattia kiristettyä, kun se tuossa... Ei tää tuota... On tosiaan erilainen kone ajaa. Reilu. Mutta varmemmin pitää alkaa kääntymään, kun mun oletus... Eikä vieläkään taaskaan riittänyt. Mä heti kun vielä sanoin, niin tein sen saman virheen sen. Sais vältettyä nuo turhat ylimääräiset pakitukset. Lähti liäkillekille. Väärä suunta. Ei missään nimessä sinne päin, eikä hassusti. Otetaan tällainen soundcheck-tyylinen tähän loppupuoleen tätä videoa. Tämän jälkeen tulee vielä tuota vähän siementen lastausta, jos mä laitan tälle videolle. Aika... Kutoskonehan tässä on. Kutoskone on tässä on niin kauniisti. Ääntelee tosiaan ikkunatutin tuosta auki. Auki ja tuota, koitetaan mennä jatkamaan hommia äänien kanssa oikein kunnolla. Aha, ne ei pysykään tuossa. No toinen edes on, mutta kun toiseen korvaan menee ääni väärin. Tääkö vähän pitää auki sitä, ei toi toinen halua pysyä. Onneksi tota niin kyllä tämäkin jotenkin saisi varmasti pysymään, mutta onneksi ilmastointi toimii. Kyllä tämä saisi kikkautua, että tämä pysyy, ettei siinä, mutta tuota... Tällä lailla kuunnellaan sitä työn ääntä, koneen ääntä, kun kone tekee töitä, raptorin moottori tekee töitä, niin... Ihan pikkasen nostin nostolaitetta ja mä oon ajanut nyt välillä tällä 12 vaihteella, että ollaan menty vähän lujempaa. Jos on meidän alkaa kerryttää tuonne lautasten väliin tää kaura. Eikö kaura, kun tää herneen. No ensinnäkin tää maa on aika multavaa. Tämä maa, ei meillä kaikki ole multavia, mutta tämä on ainakin aika multava pelto. Ja sitten vielä tosiaan tässä on ollut hernettä, niin se voi helposti sitten vähän tappua ja tonne. Sitten tuossa on toi harakin tuosta noiden lautasten jälkeen. Kahden lautasriviston jälkeen, niin se kyllä takkua jo tuossa lautasit jo. Ensimmäisesti lautasit voi jo takuta, mutta mä uskon, että yksi syy
siihen on tuo hara. Ja ei tää joka paikasta ole, että tässäkin välillä on niinku savisempaa ja sillä lailla, mutta se menee niinku suorastaan hetikin. Laitetaan vaan kiinni. Ja mennään nyt tässä vaiheessa sitten sinne siementen lastaukseen, jos mä sen tähän lainan. Sehän oli näppärä avausmekanismi siinä. Tää on tämmönen. Erävauto on samaa moina. Joo. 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 Joka kerta katsoa. Joo. Lastaanko mä vai lastaakseen? Mitä? Lastaanko mä vai lastaakseen? Ei, mun on tälle. No joo. Mikäs laisin? Kun ajoin tuolla New Hollandilla, niin... Minkä tuossa on jalous? Sieltä. Noin. Tässä on tosiaan 9 hehtaarille ostettiin peltosiemeneltä, että tämä osa on tavallaan kaupallisessa yhteistyössä, että on sillai sovittu, että Ireo tavallaan tätä hommaa, mutta nämä on kuitenkin ihan ostettua meidän maatilalle, että ei ole videota vastaan. Tarvii uutta kauraa, kun niin edelliset iti huonosti, avanti iti huonosti, niin tarvii uusia sitten. Se meni siitä smoothisti. No tuolta nurkasta on näin vähän pelottavia. Mua aika vähän tarvii tätä tällaista loppupeleihin rumplata näiden säkkien kanssa, että ne sitten laitetaan vain kylvökoneeseen, ne apulantasäkit, ja ne sitten vaan niin kuin tyhjennetään sieltä, että tuli. Ei tuonne silti parane noiden säkkien alle, kun näitä tälläkin nostaa. Jotenkin näin, jos laittaa vaan tolleen summis ottaa tavallaan kiinni, ettei kukaan ole siellä varmistamaan sitä pitää, ja näin, kun ei muutenkaan tosiaan saa tonne alle mennä, niin onko siellä vielä se ketju. Se oli tosiaan näppärästi toimiva. Junttilan tilan tosiaan siemeniä
sieltä ja tai peltosiemenen ja Junttilan tilan. Tai Junttilan tila on peltosiemenen. Hyvä. Sillä että Junttilan tilalta nää tavallaan se on, mutta peltosiemenellä. Se on semmonen. Jos tiedätte miten peltosiemenen nämä siemenviljelijät toimii, niin Junttilan tila on tavallaan se tilan nimi. Kenenkä kanssa sitten tää yhteistyö on tässä tapauksessa. Niin nuon, se olisi siinä. Siinä olisi meillä uudet vahvakaurat ja tehdään niistä sitten lisää. Mä teen sellaisen koontivideokin, sitten kasvukauden koontivideon jossain vaiheessa jotain muuta tuloa, mutta ne on nyt toistaiseksi siemenet siinä kärryllä odottaa sitten kylvyä. No joo, mä vedin siinä vielä vähän lautasta lisää tällä. Mulla oli jäänyt tosta päiste oli unohtunut. Tekevälle sattuu. Onko teillä joskus jäänyt jotain tuollaista tekemättä? Vedin vielä tälle päivälle tähän iltaan sen siitä. Jätetään tuo lautasmuokkain tuohon. Tuohon saa naapuri siitä sitä sitten käyttää ja huomenna sitten mä meinaan varmaan tuolla estää testata tuolla kuinka 5-metrinen multivalikko. Olisi voinut toki ja voisi toki M-sarjalaisella joko hallis, mutta tää tuolla nyt. Ei mitään, näin kuvin näin tunnelmiin tosiaan meitsi kiittää kuittaa tämän videon osalta. Mennään ensi videossa, missä nähdäänkään. Muista painaa peukkoa, tykkäsit tosiaan kommentoi alle. Noniin, se olisi moikka, moi.